sydän on oikeasti saakelin höyhkö, vaikka mä nauran päin kuolemaan. Yeah. Mun sydän on oikeasti vaikka mä nauran päin kuolemaan. Mun sielussa on vissiin kasapäin laatikoita täynnä käyttämättömiä väärikyniä. Sielussa on vissi kasapäin laatikoita, tämä käyttämättömiä varikyniä. Missä ne kouluttaa sellaisia taiteilijoita, jotka niitä osaa käyttää? Missä ne kouluttaa sellaisia taiteilijoita, jotka niitä osaa käyttää? Mulla on vaan tämä elämä.